Alex Naomi. Allu Petteri. Ja veljet kutsui joskus, kun oli pienenä Allu ja Julli Petteriksi. Kosken kaiku. Englannissa Brighton, Hollannissa Taverso, Ranskassa Le Havre ja Ruotsissa Eslöv BTK. Syöttö ja voitonhalu. Rysty. Vanhemmat ja pingispelaajia, niin ehkä niin Timo Boll, Michael Mason, niin tällaisia vasenkätisiä esikuvia. Olympialaiset. Pena on laittanut mulle jonkun tällaisen kryptovideo. Pasta carbonara. Koska se on sellainen, mitä mä kun mä muutin omilleni, niin mitä mä oon kokkaillut tosi monta vuotta ja mikä lähti sille, että mä tein sitä pekonilla ja kananmunilla ja nykyään jos ei ole guanciale ja pecorinojuustoa, niin sit mä en sitä edes lähde tekemään. Muistakaa pitää hauskaa ja muistakaa, että minkä takia te pelaatte pingistä.